Etäs kaikki, mä oon Pakpa ja tänään jatkuu Night Blind ja me ruokitaan jälleen niitä yhden monstereita, jotka väijyy sängyn alla. Ja toivottavasti tällä kertaa metsi ei nukahda, koska se oli aika ikävä tapaus. Ehkä mä juoksen vähemmän. Ja kävelen enemmän, koska tää jätkä ilmeisesti väsyy todella helposti. No niin, örivörryt. Haluatteko te ruokaa? Kumpikin vaikuttaa todella... Ahaa, sinulla on nälkä. Tämä tuli kuin tilauksesta, ole hyvä. Ja äppäppää sille, tue kaapista ulos. Missä vanhempien huone on? Miksi se on kiinni? Ja ai niin jo, mä noin melkein jo heti, että ei saa juosta. Tai ainakaan juosta niin paljon, kun se on viimeksi mä juoksin koko ajan. Jollakin on taas nälkä. Jossain aukesi ovi. Okei, mun pikkusisko, pikkuveli, mikä ihme onkaan, itkee. Nyt on kiire, sitä ahdistellaan. Et varmana laita niitä silmiä kiinni, kun minä juoksen nyt. Höplää, nukun minä hoidan tätä taloa sillä välin. Hei, tuolla ikkunalla kattoo joku mua. Onks se tulossa autotalliin, kun se kattoo niin himoitsevasti tätä mun lelua? Täällä on kyllä ihmeellisen rauhallista täällä. Okei, täällä ei ole rauhallista. Joku yrittää tulla autotalliin. Minä kuulin sen äänen. Äläs yhtään yritä tulla sieltä kakiainen. Ja sitten... Ihmetellään, onko kenelläkään nelke. Ja toi näyttää niin pelottavalta toi sängyn alla oleva olio. Bluh. Ja mä oon myös huomioinut se, että mä oon tosi paljon alakerrassa. Mun pitäisi olla kummassakin, mutta mä jostain syystä viihdyn alakerrassa paremmin kuin yläkerrassa. Mut noo, ei kai siinä. Tuolla ei ole vieläkään nelkä. Hei, suli vei, korvaveikko. Pitäisikö toi ikkuna niinku laittaa kiinni? Mä en tiedä. Okei, sitä ei saa kiinni. Eli jos se tulee ikkunasta sisään... Mikä toi ääni oli? Mua huolestuttaa toi ikkuna. Minkä takia se on auki? Sitä ei saa kiinni. Ja onko se niinku joku, että mun pitäisi potata ne ikkunoista ennen kuin ne saa avattua ne vai... Hei joo, autoilijat, ajakaa niiden päälle toki. Turhaa te töhtäilette, ei niitä tarvitse varoa. Ajakaa niiden yli. Koska ne kiusaavat minua täällä henkisesti. En saa nukkua yöllä, vaan minun täytyy vahtia tätä typerää taloa, koska minua kiusaa hirviöt. Okei, sulla ei ole nälkä. Jähäs, jähäs. Moitetaan saada pallo leikkeihin. Kopittele vain keskenäsi sillä pallolla siellä. Minä menen laittamaan jääkaapin kiinni. Tämmöisillä ylhäällä olevalla hirviöllä on varmaan nälkä. Tää on kyllä omituinen. Hahaa, sulla on nälkä. Omituinen! Mä säkenin tätä kelloa. Mut niin, mulla ei lause kesken. Omituinen peli siltä osin, että mä oon lapsi, joka ruokkii hirviöitä omilla leluillansa. Voiko kurjempaa lapsuutta ollakaan kuin, että joutuu antamaan omia lelujansa hirviöille? No ja mitä vaan! Okei, eli tässä pitää käyttää vessanpönttöä ja takkaa. Mennään kattoo, millaista tästä tulee. Höö, sinä kakiainen katosit viime kerralla. Minä olen lapsiorja tällä hetkellä. Voi ei, vessanpönttö on täällä. Jaha, täältä on heti tulossa sisälle. Kuules, pysy siellä kaapissa, kun oot kerta mennyt sinne homppoilemaan itseksesi vaatteiden kanssa. Ja vessapönttö. Kerros mulle vähän taktiikoita. Okei! Nalle, nyt pysyt siellä paikallaan! Mä en pääse salakertaan, kun täällä on näin paljon asioita täällä yläkerras. Niin kun toi typerä pehmolelu. Mä menen tsiikaamaan vessanpönttöä ja mä saan pehmolelun selkään. Niin silleen...
Voi kakiainen, olet kauniin näköinen. Hetkonen, menepäs nyt ihan pois ja et avaa sitä ovea, kun mä kävelen laittaa sitä kiinni. Mä voisin mä katsoa sitä vessanpönttöä nyt vaihteeksi. Täällä näyttää kaikki hyvältä. Ja joo, vaikka se onkin jo valmiiksi flussattu, niin en luota. Varsinkaan silloin, kun nämä kaapin ovet on puoleen. No niin, hei hou vain! Auttakaa mun pikkusiskon, pikkuveljen, kumpikin on... Onkaan nukkua. Oh! Okei! Okay. Mä en tiedä, mistä toi tuli. Se tuli takasta, aivan. Mä jo unohdin koko takka tulen. Niin jo se helvetin takka tuli. Oh fuck. Oh fuck. No mitä mä sitten nyt teen? Minä rippasin taas. Joo, se tulee ja syö mut taas. Mun pitää keksiä tohon takkaan joku taktiikka, nimittäin mä en tiedä. Mä unohdin sen taas ja... No, sitä ei saa näpeille. Mä en tykkää tosta takasta. Pian tulee naamalle. Okei, vessastakin tulee pian naamalle. Kuule, sinä et tule sieltä pöntöstä yhtään minnekään. Riittää, että tuolta takasta tulee jo joku mun niskaan. Tosiaan. Mene pois sieltä kattoikkunasta. Nukahtiko toi? Okei. Okidoki, se jää sitten nähtävästi sinne. Mä kannan tätä lelua mukana, jos se yhtään suojelis mua tuolta nuotiolta takalta. Töpäärää, pikku lapsi, mikset pidä silmiä kiinni? Kyllä on ongelmallinen sisko. Anna minun pikkusiskoni olla. Ja miksi se roikkuu tuossa narussa? Tässä on niinku poistu sitä narusta, että se vaan tulee jotenkin se... Missä se nuotiosäikky nyt viipyy? Siinähän se... Jos nyt se helkutin, hei hirviö, helkutin takka menee kiinni, niin mä en enää tiedä mitä tehdä. Okei, vessapöntöstä tulee joku. Mä en ehdi. Miten mä ehdin täältä vessaan ennen kuin se tulee sieltä pöntöstä ylös? Oh, damn. Ei. Nope. Nope, mene takaisin paskiaiden. Oh, fuck, mulle. Minä ruokin sinut. Ole hyvä. Jos se nuotio nyt sammuu tällä välillä, niin... Äkkiä alas! Tosi tää poika nukahtaa pystyyn, jos mä juoksen kello 2. Nuotio, et varmana sammu. Mä inhoan tuota siskoa tällä hetkellä. Sisko tai veli, kumpi ikinä oletkaan, niin ole hiljaa! Minulla ei jalat riitä joka suuntaan. Mä nukan pian pystyyn. Mä räpsyttelen sen verran usein. Älä kiusaa minun siskoani. Ton naru pitäis katkaista, niin sitten katsottais kuka nauraa. Nyt et varmana nukahda. Kello on... Ihan just 5. Mä en muista, pitikö se olla 5 vai 6. Mutta se on ihan juuri. Red room. Ne ei vissiin tykkää siitä, että mulla menee näin hyvin. Punainen lisko. Valitsee sinut ja jääkaappi. No! Upaha. Oh my god! Älä säikyttele minua! Meistä se, oh no, jääkaapista on tullut joku. Sitten toi kello soi. Mut okei. Mä säikähdin. Mutta joo, tää oli tosiaan demo ja mä pääsin sen läpi. Eli torstai-perjantai-yö on iso kysymysmerkki.
toistaiseksi, ehkä joku kerta mä vedän nekin läpi. Mut joo, toivottavasti tykkäsitte tästä pelistä ja antakaa ihmeessä peukkua. Videoita tulee joka päivä, joten kannattaa tilata. Ja me nähdään taas ensi videossa. Moikka!